Siinä voisi tietysti vielä loppuun heittää myöskin sen, että tuomarikunnalla ihan samalla tavalla kuin ihan perustellusti puhuit poliisin työskentelymahdollisuuksista, niin on olemassa esimerkkejä rohkeista tuomareista, jotka sitten syystä ja toisesta vetäytyvätkin nopeasti eläkkeelle ja sitten palaa saunat ja kaikki muut siinä perään tai kesämökit. Ja on olemassa tuomareita. Suomessa on erittäin paljon erittäin lällyjä tuomareita, jotka soveltavat aivan toiseen suuntaista lakikirjaa, joka heidän edessään on. No, elävä elämä tietysti tuottaa jokaisiin ammatteihin. Ymmärtäjiä. Niin, miltä kannalta asiaa katsoa? Meillä on myöskin erittäin hyvä syyttäjäkunta, niin kuin tässä saunanpalotapauksessakin voidaan osoittaa, jotka rohkeasti, ennakkoluulottomasti puolustavat laillista yhteiskuntaa. Ja meillä on oikeuslaitos, joka kansainvälisesti ottaen kyllä saa korkean arvosanan. Mutta tietysti mukaan mahtuu sitten mukavuuden halusia ja kenties joitakin yksilöitä, jotka pelkäävät jopa omasta puolestaan. Mutta sen haluan sanoa, että meillä itse asiassa alan ammattilaiset kyllä osaavat asiansa. Mutta sitten meillä on semmoinen kummallinen taipumus. Mikä syndrooma? Sekin on niin kuin ymmärtää sitä päällekarkaajaakin. Aivan. Sitä ja, tällä ymmärtämisellä ja, tässä tarkoitin. Ja tämä ymmärtämys joskus kaatuu pahasti sitten syyttömien osapuolten puolelle. Onhan meillä tietysti sekin, mikä tässä täytyy kuulua tähän asiaan, mutta tulee väistämättä mieleen, että rikoksen tapahtuessa menetyksiä kokenut osapuoli ei saa ilman muuta korvausta, mutta sen sijaan rikoksen tehnyt, syytetty ja tuomittu saa kyllä ilmaisen oikeudenkäynnin. Ja yhteiskunnan piikistä. Tästä asiasta illan päätteeksi on aikaisemmin puhuttu tämän pöydän ääressä myöskin. Kiitoksia Harri Holgeri, että toit tämän asian kanssa selvästi myöskin perille tässä yhteydessä. Toivottavasti avoimia korvia tässä vaiheessa, niin kuin uskon ja toivon ja tiedän, on myöskin näiden päättäjien osalta, kun tässä vaiheessa illan päätteeksi lähetystä ollaan. Harri Holgeri, kiitoksia vierailustasi. Oli mielenkiintoista saada selontekoa, miten Pohjois-Irlannissa, miten meillä. On miellyttävää nähdä, että ulkoinen olemuksesi kertoo, että lenkkejä on talven pakkasista huolimatta tehty edelleen. Sen verran tähän Irlantiin vielä, kun me tässä nyt näiden mukien kanssa on heiluttu, niin semmoinen ihan omakohtainen makukysymys. Pääsitkö kovin paljon maistamaan irlantilaiskahvia edes jossain tilaisuudessa Irlannissa, kun ollaan? No toki tietysti, mutta kun olen ymmärtänyt, että ei ole hyvien tapojen mukaista mainostaa mitään tiettyä irlantilaista viskimerkkiä, niin sanon vain, että ne kaikki olivat aika lailla hyviä. Joo. Hei hei, myös naapurit huolestuneet, niin monta meitäkin on. Toisimme luottaen huominen taas, olla voi huoleton. Kun onnea hain, itse kouhuja sain, läksyt rästiin ne jäi mullakin. Niin arvaamaton reitti ihmisen on, kumpa sen vain aavistaisin. Hei hei, pois naapurit riitelyt nuo, ei syytä niihin nyt lie. Olkaamme tuttavat keskenään taas, yhteen nyt johtakoon tien. Yhteen nyt johtakoon tiemme tämän.